Miksi meidän pitää aiheuttaa kipua kellekään, että me voitaisiin elää täällä maan päällä? Tuo on hyvä pointti, mutta se on osa tätä elämää tietyllä tapaa. Mutta ei se ole osa, kipu. Ei sen tarvi olla osa. Se on ihmisen syntykin on kipu. Mutta jos niin sä saisit valita, biggest... niin haluisit sä kipua? En, mutta tiedätkö, monet asiat mun elämässä, mitä on tapahtunut, esimerkiksi tämä podcast on tullut kivun kautta. Joo, mutta ei me voida pakottaa kellekään muulle sitä kipua sen takia, että me itse halutaan. Ne on sellaisia kipua. Asioita, mitä mä en ole toivonut mun elämässä mitenkään, tiedätkö, mutta ne on niiden kautta mä oon päätynyt niin kuin parhaimpiin päätöksiin mun elämässä. Okei, mutta eläin päätyy kuolemaan. Missä? Niin, mutta... niin, no joo. Mutta se on vähän eri asia. Okei. Fine, you want that. Let's move to the next one. Minkä takia me eletään, miten me eletään, on se, että... Kiitos Sushila, kun tulit vieraaksi. Ja pakko sanoa, tää oli vaikea. Tää oli vaikea väitellä sun kanssa. Sä osasit sun homma hyvin. Ja ensi kerralla voidaan tehdä samasta aiheesta tai muista aiheista olevia videoita. Ja hei, kiitos teille myös katsojille. Jos te tykkäätte jostain eka kertaa, katsokaa muita videoita ja muistakaa seuraa. You know how it is. Stay blessed.